Kiitos. Olen tosiaan Maria Vaalavuo, terveys- ja sosiaalitalouden yksiköstä, ja tämä perustuu tähän meidän raportin analyysiin, joka ollaan tehty yhdessä Mikko Peltolan kanssa, joka myös luurailee täällä yleisössä varmaankin. Eli tässä tosiaan tarkoituksena oli katsoa, että kuka niitä maksuja tällä hetkellä oikein maksaa, miten ne väestössä kohdistuu. Ja tämä on tehty tämän nykylainsäädännön perusteella. Ja tämä on tärkeää analyysiä sen takia, että tämän perusteella voidaan sitten arvioida sitä, että miten ne lainsäädännön muutokset vaikuttaa eri ihmisryhmiin, esimerkiksi tulonjakoon, maksurasitteen kokoon ja sen maksurasitteen jakautumiseen yhteiskunnassa. Ja tietysti myös siihen rahoituksen oikeudenmukaisuuteen. Muutama sana ensin tästä meidän aineistosta. Eli tällä hetkellähän ei kerätä mitään aineistoa näistä maksetuista asiakasmaksuista, eli kansallisesti, että mitä todellisuudessa ollaan maksettu. Eli tässä analyysissä me ollaan jouduttu tekemään tämä niin, että ollaan arvioitu nämä maksetut maksut palveluiden käytön perusteella, ja näistä palveluiden käytöstähän meillä on erinomaiset aineistot. Tietysti muutamia asioita ei olla voitu ottaa huomioon, esimerkiksi tämän lainsäädännön pykälän 11 nojalla tehtyjä maksuvapautuksia tai maksualennuksia, tai sitä, että tietyt maksut ollaan maksettu suoraan toimeentulotuesta. Eli nämä on, mitä me kuvaillaan, on ehkä ne maksimimaksut, mitä ihmiset olisi voinut maksaa. Ja kuntakohtaisia käytäntöjä ei olla myöskään voitu ottaa huomioon muuta kuin niiden terveyskeskusmaksujen kohdalta. Ja kuten Tiina tuossa toi esille, niin näitä kuntakohtaisia eroja on aika valtavasti. Mutta kaiken kaikkiaan voidaan sanoa, että tämä on ainutlaatuinen aineisto, ja ensimmäisen kerran ollaan pystytty tekemään näin tarkka ja yksityiskohtainen analyysi näistä asiakasmaksuista. Ja tiedot tässä tosiaan koskee vuotta 2015. Ja sitten katsellaan näitä asiakasmaksuja maksaneiden osuutta väestössä. Eli tässä nämä maksut ollaan jaettu kolmeen luokkaan. Meillä on tasasuuruisia maksuja, mitä on esimerkiksi ne terveyskeskusmaksut tai poliklinikkamaksut ja lyhytaikainen vuodeosastohoito ja niin edespäin. Sitten meillä on tulosidonnaiset maksut, joita on esimerkiksi pitkäaikainen laitoshoito ja säännöllinen kotihoito. Ja sitten on ne suun terveydenhuollon maksut, jotka ei ole tuloihin sidottuja. Edellä on tullut ilmi myös, että ihmiset maksaa myös muunlaisia maksuja, eli niitä lääkkeiden, matkojen ja yksityisten palveluiden omavastuita, ja niitä tarkastellaan tietyiltä osin myös tässä analyysissä. Tässä näkyy maksuja maksaneiden osuus. Mä ajattelin, että joku alkoi viheltelemään täällä, että tuli niin huipputuloksia tänne esille. Eli tosiaan joka toinen suomalainen on maksanut asiakasmaksuja. Eli maksut koskettaa monia meistä, mutta kuten tullaan näkemään, niin hyvin eri tavoin. Tässä ollaan sitten vielä eritelty niin, että suurin osa on maksanut näitä tasasuuruisia maksuja, 36% väestöstä. Sitten noin joka viides on maksanut suun terveydenhuollon maksuja ja alle 5% noita tulosidonnaisia maksuja. Sitten jos katsotaan vielä ikäryhmittäin näitä asiakasmaksuja maksaneita, niin huomataan, että mitä vanhempi on, niin sitä todennäköisemmin maksuja on maksanut. Eli yli 75-vuotiaiden ryhmässä niin 3/4 on jo maksanut maksuja. Sitten kiinnostavaa on katsella myös sitä, että miten tuloluokittain ja iän mukaan nämä maksujen osuus oikein vaihtelee. Tässä on tarkasteltu tulosidonnaisia asiakasmaksuja. Ja jos mä tässä äsken siis kerroin, että alle 5% koko väestöstä on maksanut näitä maksuja, niin yli 75-vuotiaista joka kolmas on maksanut näitä maksuja. Eli tulosidonnaiset maksut on hyvinkin keskittynyt tuonne vanhimpaan ikäryhmään. Ja erityisen kiinnostavaa minusta tässä tekee sen, että kun katsotaan noita pienituloisimpia vanhuksia, eli
tuloluokkiin 1-3 kuuluvia ja sitten noita vähän suurituloisempia vanhuksia, niin ero näissä käyttäjien määrässä on hyvinkin huomattava. Eli pienituloisimpaan tuloluokkaan kuuluvista jopa 40% on käyttänyt tai maksanut tulosidonnaisia maksuja, kun taas sitten noissa rikkaimmissa niin osuus on puolet siitä. Ja toki tätä selittää esimerkiksi se, että noihin pienituloisiin vanhuksiin, niin siellä on paljon yksin asuvia, jotka tarvii niitä vaikka kotipalveluita, ja heillä ei myöskään ole useimmiten sitten varaa ostaa palveluita vaikkapa markkinoilta. Ja tämän lisäksi haluaisin vielä tuoda esille sen, että jos me nyt ollaan siis huomattu, että okei, vanhukset maksaa eniten näistä palveluista, niin lisäksi toimeentulotukiasiakkaat maksaa useammin kuin muut, naiset maksaa useammin kuin miehet kaikkia asiakasmaksuja. Myös alueiden välillä on ero siinä, miten näitä maksuja maksetaan. Esimerkiksi Etelä-Savossa ja Keski-Pohjanmaalla maksuja maksaneita on eniten ja sitten taas Uudellamaalla vähiten. Ja tämä toki heijastelee eroja palvelutarpeessa maakunnittain, vaikka tässä on otettu huomioon ikä ja sukupuoli. Viime aikoina on ollut uutisissakin jonkin verran näistä asiakasmaksujen suuruuksista, kun ollaan puhuttu siitä, kuinka paljon sote-maksuja menee ulosottoon. Vuonna 2016 vai 2015 niin 350 000 sote-maksua oli ulosotossa, mikä on sitten tietysti tuonut esille sen, että minkä suuruisia nämä asiakasmaksut nyt oikein ovat, jos ne ulosottoon menevät. Tästä nyt nähdään ensinnäkin se, että yhteensä näillä asiakasmaksuilla kerätään 1,4 miljardia euroa, eli sillä katetaan noin 7% kuntien näistä sote-palveluiden tuotannosta. Nämä on hyvin, hyvin eri lailla jakautuneet, eli nuo tulosidonnaiset maksut, joita maksaa ainoastaan se alle 5% väestöstä, niin se kerryttää tuon suurimman potin, eli 915 miljoonaa euroa. Eli se on aika huomionarvoista tässä pohdinnassa. Sitten tuossa on vielä katsottu aina, että kuinka paljon ne maksut on keskimäärin vuodessa aina niitä maksuja maksanutta kohden. Eli esimerkiksi suun terveydenhuollon maksuja maksaneille, niin ne kustannukset oli keskimäärin 104 euroa vuodessa. No sitten jos tarkastellaan kaikkia näitä sote-maksuja, eli asiakasmaksuja sekä sitten näitä lääkkeiden, matkojen ja yksityisten palveluiden omavastuita, eli niitä, mitä maksetaan sen jälkeen, kun Kela on sen oman osansa siitä korvannut. Eli keskimäärin suomalainen maksaa 525 euroa vuodessa näitä sote-maksuja. Toki, niin kuin jo aikaisemminkin sanoin, niin nämä keskiarvot peittää taakseen valtavasti erilaisuutta ja vaihtelua. Eli heti jos katsotaan vaikka noita yli 75-vuotiaita, niin nähdään, että he jo maksaa 3 kertaa enemmän kuin toi suomalaisten keskiarvo. Ja tärkeää tässä on myös ehkä tarkastella sitä, että miten nämä eri maksut suhteutuu toisiinsa. Ja sitä tarkastellaan vielä sitten tarkemmin tässä näin ikäryhmittäin. Eli vaikka noissa vanhuksissa yli 75-vuotiaissa, niin nähdään, että noi tulosidonnaiset maksut on selkeästi kaikkein suurin se maksukönttä, mitä he maksaa keskimäärin vuodessa. Kun taas sitten noissa nuoremmissa ikäryhmissä, niin asiakasmaksut ja omavastuut, ne on paljon tasaisemmin jakautunut keskenään. Mutta yksityisten palveluiden omavastuut ja lääkkeiden omavastuut on kuitenkin se suurin menoerä näillä nuoremmilla ihmisillä. Sitten jos katsotaan tätä samaa asiaa tuloluokittain. Ensinnäkin tässä kiinnostavaa on se, että absoluuttisesti eniten näitä maksuja maksaa noi pienituloisimmat tuloluokat toisesta neljänteen tuloluokkaan. Heille myös nämä tulosidonnaiset maksut on kaikkein suurimmat. Tähän vaikuttaa tietenkin se, että näissä ryhmissä siis näitä palveluita käytetään enemmän, mutta samalla myös esimerkiksi se, että pienituloiset, kun he on pitkäaikaisessa laitoshoidossa, niin heidän nämä hoitojaksot on usein pidemmät kuin suurituloisilla.
Huomionarvoista mun mielestä tässä on myös se, mikä näkyy ehkä jo siinä kansainvälisessäkin vertailussa, että toi lääkkeiden osuus on aika huomattava. Että se on neljäsosa näistä kaikista sote-maksuista. Eli kannattaisi tarkastella tätä koko kuvioa samanaikaisesti, eikä vain näitä tiettyjä palikoita. Sitten paljon on puhuttu niistä terveyskeskusmaksuista. Ja tästä ehkä kuitenkin huomaa sen, että se on aika pieni osa tätä koko kokonaisuutta. Että jos se käyntikerta on 20 euroa, niin se niin kuin hukkuu tähän kokonaisuuteen. Ja jos mietitään sitä, että halutaan keventää sitä kaikkein suurinta maksurasitetta, niin se, että poistetaan terveyskeskusmaksu kaikilta, niin se ei ole ehkä se kaikkein tehokkain keino ehkäistä niitä kaikkein suurimpia maksurasitteita. Sitten tässä on vielä esitelty, miten esimerkiksi nämä tasasuuruiset maksut vaihtelee eri diagnoosiryhmissä. Eli kuten tietysti on ihan luonnollista, niin tietyissä diagnoosiryhmissä nämä maksut on huomattavasti korkeammat kuin koko ikäryhmällä ilman näitä diagnooseja. Ja tässä tulee esille esimerkiksi psykoosin ja dementian yhteys. Aha, no tuossa ei olekaan dementtia ollenkaan. No anyway, psykoosin yhteys korkeampiin asiakasmaksuihin. Ylipäätänsä, kun katsotaan kaikkia näitä asiakasmaksuja, niin dementia, psykoosit ja epilepsia on yhteydessä näihin korkeampiin kustannuksiin. No, maksukatolla sitten yritetään rajoittaa niitä ylisuureksi muodostuvia maksuja. Ja kuten tuossa näkyi aikaisemmin, niin Suomessa on käytössä 3 eri maksukattoa. Ja nämä maksukatot yhteensä helpottaa yli 300 000 henkilön tätä maksurasitetta. Kunnallinen maksukatto, joka siis koskee näitä tasasuuruisia asiakasmaksuja, niin se koskettaa 2,9% väestöstä, eli noin 160 000 henkilöä. Ja näille 160 000 henkilölle tämä maksukatto tuottaa noin 500 euron säästön. Tai sitten toisaalta voidaan katsoa kuntien kannalta, että se tarkoittaa kunnille noin 84 miljoonan euron maksutuoton menetystä. Tässä vielä ikäryhmittäin katsottu sama asia, eli jälleen kerran huomataan, että tuossa yli 75-vuotiaiden ryhmässä tämä maksukaton täyttyminen on huomattavasti yleisempää. Myös nuo alaikäiset tuolla korostuu vähän isommalla palkilla. Se on sen takia, että näiden lapsien maksukattoon siihen huomioidaan vanhempien maksut ja vanhempien maksukaton täyttyminen. Kiinnostavaa tässä maksukatossa on myös se, että sen jälkeen kun tämä maksukatto on täyttynyt, niin henkilö maksaa edelleen lyhytaikaisen vuodeosastohoidon ylläpitomaksun, joka on noin 20 euroa. Ja tämä on aika merkittävä kustannuserä niille, jotka paljon palveluita käyttää. Et sen jälkeen, kun tuon vuonna 2015 679 euroa, kun se on täyttynyt, niin sen jälkeen, jos joutuu lyhytaikaiseen vuodeosastohoitoon, niin maksaa edelleen sen 20 vuorokaudessa. Ja okei. Nyt pitää käyttää vähän mielikuvitusta ja kuvitella olevansa se alle 800 euron takuueläkettä saava pienituloinen eläkeläinen. Ja siitä jos maksetaan tämä, niin silloin se voi olla iso summa. Tässä on vielä katsottu sitten maakunnittain tämä sama maksukaton täyttyminen. Ja tässä kohtaa vielä nostan esille tosiaan sen, mikä tuli tuossa Tiinankin esityksessä esille, eli suun terveydenhuoltohan ei kuulu tähän maksukattoon, eli se ei kerrytä sitä maksukattoa, ja näitä suun terveydenhuollon maksuja maksetaan edelleen sen jälkeen, kun maksukatto on täyttynyt. Me ollaan tehty myös semmoinen laskelma, missä ollaan katsottu, että paljon se maksaisi, jos suun terveydenhuollon kustannukset kerryttäisikin maksukattoa, niin se olisi semmoinen 5,5 miljoonaa euroa, ja nostaisi maksukaton piiriin 13 000 henkilöä. Ja kiinnostavaa on myös sitten se, että ne suurimmat maksukaton ylitykset, niin ne keskittyy pienituloisiin, eli maksukattoa jos nostetaan,
niin tulonjakovaikutus on se, tai eriarvoisuusvaikutus on se, että maksuja maksaa eniten ne pienituloiset, jotka nykyisin on ne kaikkein eniten ylittänyt sen maksukaton. Samoin dementtia, syöpää ja psykoosia sairastavilla, niin tämä maksukatto ylittyy kaikkein eniten. No, mä oon tässä jo muutamaan otteeseen korostanut sitä, että pitää katsoa niiden keskiarvoja pidemmälle, eli ne keskiarvot häivyttää aika paljon sitä suurta vaihtelua, mikä on mielenkiintoista ja mikä on myös lainsäädännön uudistamisen kannalta ehkä sitä niin kuin tärkeää tietoa. Eli keskiarvot kertoo aika vähän siitä, kertoo aika vähän näistä asiakasmaksuista loppuviimein ja siitä, minkälaisen toimeentulo-ongelman ne mahdollisesti voi tuottaa ihmisille. Eli me ollaan tässä katsottu sitä, miten nämä maksut keskittyy tai kasautuu tietyille henkilöille. Eli jos näistä maksuja maksaneista aina otetaan se eniten maksuja maksaneiden 10%, niin nähdään, että esimerkiksi noista tulosidonnaisista maksuista, yksikön päällikön mielenosoituksellinen poismeno, eli näistä tulosidonnaisia maksuja maksaneista, joita oli siis se 5% koko väestössä, niin heistä se eniten maksuja maksaneiden 10%, eli 26 000 henkilöä, niin ne maksaa tuon 402 miljoonaa euroa. Eli se on hyvin, hyvin keskittynyt se asiakasmaksujen maksaminen. Tasasuuruisista maksuista, niin siellä 200 000 henkilöä maksaa lähes puolet kaikista tasasuuruisista maksuista. Ja sitten suun terveydenhuollosta, niin 10% maksaa 30% edestä noita maksuja. Eli jos mietitään sitä, että miten niin kun niitä suuria maksurasitteita yritetään huojentaa, niin nämä on ehkä ne porukat, mihin pitää sitten keskittyä. Toisaalta pitää sanoa, että katastrofaaliset sote-maksut, eli asiakasmaksut ja omavastuut, niin niitä maksavien osuus on aika pieni, noin prosenttiluokkaa koko väestössä. Mutta sekin tarkoittaa noin 55 000 henkilöä. Ja tässä on sitten esitetty noiksi katastrofaalisiksi maksuiksi. Katsotaan siis se, että jos maksut ylittää 40% käytettävissä olevista tuloista. Tässä on vielä sitten laskettu erikseen, että jos maksujen osuus on yli 20% tuloista. Ja sinänsä on ihan luonnollista, että tietyissä ryhmissä tämä menee tämän yli, koska kuten nähtiin, niin ne laitoshoidon maksuthan voi olla 85% henkilön tuloista. Sitten vielä summa summarum, pääviesti tästä näin. Eli asiakasmaksut koskettaa joka toista suomalaista, mutta keskiarvot peittää taakseen huomattavia eroja maksujen kohdistumisessa ja määrässä iän, tuloluokan ja muiden tekijöiden välillä. Kunnallisen maksukaton on saavuttanut 2,9% väestöstä ja se on tuottanut heille siis sen noin 500 euron säästön maksuissa. Pienituloiset, esimerkiksi toimeentulotukiasiakkaat, naiset ja vanhukset maksaa maksuja useammin kuin muut. Maksujen tuotto oli noin 1,4 miljardia euroa vuodessa ja tarkoittaa noin 7% kuntien sote-palveluiden kustannuksista. Henkilöiden toimeentuloa ja maksurasitetta arvioitaessa niin tulisi ottaa näiden asiakasmaksujen lisäksi huomioon esimerkiksi ne lääkkeistä maksetut omavastuut ja matkojen omavastuut. Tätä nykyisen lainsäädännön pykälää 11 maksualennuksista ja vapautuksista tulisi jatkossa soveltaa jossain määrin järjestelmällisemmin, sitä pitäisi ehkä ohjaistaa myös paremmin ja siten ehkäistä näitä suhteettoman suuria maksuja tai sitä, että henkilö joutuu turvautumaan toimeentulotukeen näiden maksujen kattamiseksi tai että maksut menee ulosottoon.
Tietopohjan parantaminen on totta kai suotavaa, etenkin sen takia, jos jatkossa sote-uudistuksen myötä halutaan katsoa maakunnittain näitä tarkkoja asiakasmaksuja ja asiakasmaksu sekä sitä rasitetta että sitä tulokertymää. Ja jatkossa tietenkin me ei olla puhuttu tässä ollenkaan siitä, että mitenkä nämä maksut, muuta kuin Tiinan huomio siitä, että kyselytutkimusten mukaan nähdään, että tietyt henkilöt jättää palveluita käyttämättä suurien maksujen takia tai omien toimeentulo-ongelmien takia, mutta jatkossa tulisi tehdä enemmän tutkimusta siitä, että mitenkä nämä maksut vaikuttaa palveluiden käyttöön eri väestöryhmissä ja eri palveluissa. Kiitos. On aika kysymyksille. Meillä on itse asiassa aika hyvin tässä aikaa ennen pientä breikkiä, niin nostakaa vaan ihan reippaasti sitten kättä ylös ja mä yritän täältä nähdä, ketkä kaikki haluaa nähdä. Siellä on yksi ja toinen. Aloitetaan tästä näin. Niin, Hyvä, kiitos paljon. Kiitos oikein mielenkiintoisesta seminaarista ja hyviä puheenvuoroja. Mulla olisi Marialle kaksi kysymystä. Yksi tarkentava kysymys ja sitten mä vähän hämmentynyt, niin toinen kysymys siihen perään. Mun nimi on Noora Heinen. Mä oon täällä määräajalla tekemässä väitöskirjatyötä ja mun perusvirka on valtiovarainministeriön budjettiosastolla. Mainitsit Maria tuossa, että noista maksukatoista kuntien ikään kuin menetetty tulo on 84 miljoonaa. Siinä sun kuvassa oli ne kolme maksukattoa, jotka on matkat, lääkkeet ja sitten ne palvelut, niin varmaan se 84 miljoonaa tulee siis vaan niistä palveluista, eikö vaan? Jes, tietysti näin. Sitten toinen, voisit kertoa vähän lisää siitä, että miten suun terveydenhuollon palvelut on tässä, niin kuin, mitä sillä tarkoitetaan? Et puhutaanko vaan kunnallisista suun terveydenhuollon palveluista vai puhutaanko myöskin yksityisen terveydenhuollon palveluista, joista maksetaan Kela-korvauksia ja sitten jos on nämä jälkimmäiset niin kuin huomioitu, niin onko huomioitu sitten myöskin yksityisen terveydenhuollon niin kuin muut palvelut? Ja mua ehkä vähän hämmentää, jos on ne Kela-korvatut yksityisen terveydenhuollon palvelut mukana, niin ikään kuin millä perusteella? Koska niin kuin kaikki tiedämme, niin yksityinen palvelutuotantohan hinnoittelee kustannukset tai nämä palvelunsa itse ja Kela-korvaukset sitten taas on säännelty ja nehän on hyvin vaatimattomia tämän hetken hintatasoon nähden. Et jos tästä saa lisätietoja. Kiitos. Kiitos Noora. Siis tosiaan suun terveydenhuollon kohdalta niin palveluiden käyttö oli ainoastaan näitä julkisia palveluita, mikä on huomattavan pieni osa kaikesta suun terveydenhuollon palveluiden käytöstä. Yksityiseltä puolelta tulee huomioon ne siinä Kela-korvauksissa, mistä ollaan Kela-korvauksia saatu. Siis jos katsoo vaikka, tuollahan on pöydille teille myös jaettu näitä meidän infograafeja, ja siis täällä kun näkyy nämä asukkaan kaikki sote-maksut, niin täällä on yksityisten palveluiden omavastuut, niin siellä on myös näistä hammaslääkärikäynneistä maksetut Kela-korvaukset ja sen jälkeen maksetut omavastuut. Mutta ne ei ole siis näissä asiakasmaksuissa ei ole huomioitu yksityisiä suun terveydenhuollon palveluita, mutta ne on näissä Kelan omavastuu tiedoissa. Siis mä tarkoitan näillä omavastuilla siis sitä, että jos sä oot käynyt yksityisellä hammaslääkärillä, sä saat siitä Kela-korvauksen tietyn prosenttimäärän ja sit sä maksat siitä itse sen loppuosuuden, niin se on meillä täällä yksityisen palvelun omavastuuna. Mutta se ei ole täällä asiakasmaksuna. Asiakasmaksuna on aina ainoastaan ne julkisella palvelulla tai julkisena palveluna niin kun, julkisen palveluiden käyttö ja niistä maksetut asiakasmaksut. Selvensikö? Mulle se selvensi kyllä. Sitten nyt alkaa jo nimetkin muistua mieleen. Sanna Lehtonen Kuntaliitosta, ole hyvä. Kiitoksia.
äärimmäisen hyvät esitykset ja erityisesti tällä tavalla peräkkäin esitetty. No mun kysymys tulee sekä Tiinalle että Marialle. Lyhykäisyydessään se on se, että nyt mitenkä teidän asiantuntijanäkemyksen mukaan asiakasmaksut nyt muuttuu tässä maakunta- ja sote-uudistuksessa. Mä tiedän, että te tutkijoina haluatte ehkä katsoa mieluummin sinne menneisiin tilastoihin, mutta kun Maria otit tuossa yhteenvedossa viittauksen tähän maakunta- ja sote-uudistukseen, niin uskallan tämän silti kysyä. Nythän niin kuin tämä kuntien asiakasmaksukertymä tässä teidän 2015 aineistossa on 1,4 miljardia ja 16 kustannuksissa se on jo 1,54 miljardia. Epäilisin, että nyt kun 17 tilinpäätökset saadaan, niin se on aika lähellä 1,6 miljardia. Ja mun kysymys liittyy siihen, että nyt nämä kaikki maakunta- ja sote-uudistuksen siirtolaskelmat ja se rahoituksen taso, jolla maakunnat lähtee toimimaan, niin perustuu näihin kuntien asiakasmaksuihin. Ja siellä on ikään kuin taustalla oletus, että maakuntien asiakasmaksut tulee olemaan myös maakuntakohtaisesti eurolleen samansuuruisia kuin nykyään niiden kuntien asiakasmaksut. Ja niin kuin huomattiin tuossa Tiinan esityksessä, niin kuntien välillä on äärimmäisen paljon vaihtelua kaikkien niin kuin sote-palvelujen asiakasmaksuissa. Niin kuinka hyvänä te tämmöistä oletusta pidätte ja minkälaisen riskin tämä tuo nyt näihin sote- ja maakuntauudistuksen laskelmiin? Eli minkälainen ajatus tulevista asiakasmaksuista? Helppo kysymys. Joo, kiitoksia. Siis minulle tämä on erittäin helppo, koska mä käsittelen tätä taloutta, mutta sen voisin sanoa, että mehän kuullaan siis asiakasmaksulaista sit myöhemmin, että minkälaiseksi se on muodostumassa. Ja toki maakuntien sisällä asiakasmaksut tasaantuu. Mutta Maria, ole hyvä. Uhkaavasti aloit kävelee mua kohti. Siis mä sanoisin tällä hetkellä tästä asiasta ainoastaan sen, että jos toistaiseksi ollaan oltu huolestuneita kansalaisten yhdenvertaisuudesta kuntien niin kuin, tai alueellisesta yhdenvertaisuudesta, niin sote-uudistus ehkä tuo semmoisen mahdollisuuden siihen, että ainakin maakuntien sisällä, niin kuin Tiina sanoi, niin ne maksut yhtenäistyy ja tämä ongelma pienenee. Mutta muuta en spekuloi. Spekuloimatta paras. No niin, sitten siellä on seuraava kysymys tuolla. Hyvää huomenta, Jouko Kinnunen Oulan statistiikkautreeningsbyrosta, eli Ahvenanmaalta tulin tänne kuuntelemaan. Ja tietysti tässä on oma lehmä ojassa. Mä olisin kiinnostunut tietämään, että kuinka paljon tässä selvityksessä on mukana tietoa Ahvenanmaalta. Ja sitten toinen kysymys, mikä mua on aina ihmetyttänyt tässä laitoshoitomaksussa, että siinä ei ole mitään ylärajaa. Ainakin tuolla Ahvenanmaalta löytyy semmoisia ikääntyneitä eläkeläisiä, joilla tämä alkaa olla ongelma, että maksaako miljoona maksuja kunnalle vai antaako ennakkoperinnön sitten lapsilleen. Että miten tämä on oikein ajateltu, että ei ole mitään ylärajaa? Kuka haluaa vastata? Marja tuolta Viiso vyörytti vastuuta Mikolle. Mä kerron vaan täällä tätä taustaa täältä näkövinkkelistä. Vastuuta Mikolle, että Mikko vastaa siihen Ahvenanmaa-kysymykseen, mutta Mikko vyörittää vastuun edelleen. Hyvää päivää munkin puolesta. Mä oon Mikko Peltola, erikoistutkija täällä mukana tässä työssä. Ahvenanmaalta on mukana palveluiden käyttötietoja siten, kun ne on rekistereihin ilmoitettu. Eli tiedetään, että sieltä kyllä puuttuu jotain. Eli siinä mielessä tämä meidän tekemä selvitys Ahvenanmaan osalta ei ole niin tarkka kuin Manner-Suomen osalta. Ja ehkä osittain tämän takia Ahvenanmaan luvut näyttäytyy selvästi pienemmiltä kuin nämä muun Suomen luvut. Mutta Marjo varmaan vastaa joko heti tai myöhemmin näihin sun muihin kysymyksiin. Lisäisin vielä sen, että tässä meidän selvityksessä huomioitiin se, mitä jo lainsäädäntökin sanoi, että näistä tulosidonnaisista maksuista ei nekään voi ihan mielivaltaisen suuria olla, vaan korkeintaan tuotantokustannusten suuruisia.
Joo, no Mikko itse asiassa tuossa vastasikin jo, eli kyllä niihin on enimmäisrajat, eli laitoshoidon maksussa on nimenomaan se 85% nettotuloista ja enimmillään tuotantokustannusten suuruinen maksu. Ja. Miellyttävän täsmällinen ja selkeä vastaus. Tästä Tiina vielä repii mikrofonia. Joo, mä voin vaan sanoa, että Ahvenanmaan osalta ei etsitty näitä asiakasmaksuja, mitä mä esittelin, että kunnissa on suuri vaihtelu, että kun siellä on se oma järjestelmä, niin nämä on Manner-Suomen väestöosuuksia. Hyvä, kiitos. Vastasiko tämä kysymykseen? Erinomaista. Sitten lisää kysymyksiä. Meillä on tässä vielä rutkasti aikaa. Onko ollut niin tyhjentävät esitykset, ettei... Oikeastaan tuossa valitettavasti se kysymys, minkä mä olin täällä jo itselleni paketoinut, totta kai omia tutkijoita on kiva kiusata sillä, että spekuloikaa vähän. Että kun tässä on nyt nähty se, että mitä muualla maailmassa on tehty ja sielläpä mä kysyisinkin itse asiassa Liinakaiselta, koska hän ei yhtään kysymystä saanut, että mikä malli sieltä ulkomaalta pitäisi tänne imuroida, kun se on tämä päivän sana, että kopioidaan muualta. Itse tykkäisin, että oltaisiin suoraan vaikka Sveitsi, koska siellä on kivat laskettelurinteet. Voi voi. No siis kyllähän varmaan kannattaisi, mä en tuossa omassa esityksessäni käynyt näitä tulosidonnaisia maksuja juurikaan läpi, niin kuin, ja mitkä liittyy näihin hoivan kustannuksiin ja niin kuin asiakasmaksuihin siellä, mutta kyllähän tässä niin kuin, kun katsotaan tätä esimerkiksi Marian esitystä, niin siellä se, niin kuin, siellä on paljon niitä ja jotenkin ne kasautuu nimenomaan niille pienituloisille, niin siinä mielessä ehkä katselisin jotain sinne päin. Ja kyllä varmaan sitä lääkepuolta se kuitenkin imasee tuo muuallakin aika paljon, niin ehkä voisi katsoa jossain, missä lääkkeiden asiakasmaksut on alhaisemmat. Niin, mutta en nyt osaa mitään mallimaata sulle tässä sanoa, enkä ole ehkä paras asiantuntija siihen joka tapauksessakaan. Näin se tutkijakaarti väistelee kaikki kysymykset. Ne on erittäin hyvin koulittuja siihen, ja hyvä niin, on tärkeää pysyä tutkimuksessa kiinni ja sen antamissa tiedoissa, se on just oikein.